Hyvää päivää InderesTVn katsojat ja kuulijat. Meillä on täällä tänään tuloshaastattelussa Sitovesen uusi toimitusjohtaja Heikki Haasmaa. Tervetuloa Heikki. Hei, kiitoksia tosi paljon. Ja makea olla tässä. Joo, hyvä saada sut paikan päälle. Käydään tässä videolla vähän läpi teidän Q1-tulosta, mutta voisit ihan alkuun kertoa hieman ehkä itsestäsi ja mistä oot tullut nyt sitten Sitovesen johtoon. Joo. Mun tausta on siis se, että mä oon ollut käytännössä melkein koko työura koneella 19 vuotta. Ja nyt sitten siellä on ollut niin kuin erilaisissa johtajapositioissa viimeiset vuodet. Ja viimeiset 5 vuotta vastasin koneen kunnossapitoliiketoiminnasta globaalisti. Ja sitä ennen sitten johdin Suomen ja Baltian liiketoimintayksikköä tai frontline-yksikköä. Joo. No miten sä näet nyt sitten tuossa tulosesityksessä vähän maalailit, että mitä niin kuin, missä vaiheessa Sitovise on ja mitä niin kuin sinä tuot tähän, niin osaatko tähän nyt suoraan vastata että miten sinä näet Sitovisen tässä vaiheessa? Joo, mä ehkä muutama asia, että myös niin kuin ensivaikutelma ja tietysti ehtinyt jo jonkun verran tässä nyt perehtyä yritykseen, mutta että mä sanoisin, että Sitovisen niin kuin positio Suomessa on vahva. Ja sitten taas Ruotsissa, niin siellä on jonkun verran enemmän sit mahdollisuuksia kasvaa ja sitä tietysti halutaankin, että vielä toistaiseksi ollaan niin kuin kohtuu pieni peluri. Mutta meidän ambitio on korkealla ja halutaan olla niin kuin vahva, merkittävä peluri tulevina vuosina sitten koko Pohjoismaissa. Ja se on, niin kuin, se on olennainen asia. Sitten jos katsotaan niin kuin Sitoviseen noin muutoin, niin mun mielestä niin kuin performanssimielessä niin hyvin hyvin hyvällä pohjalla, vahvaa tekemistä ollut jo vuosikausia ja selkeällä kasvupolulla, mutta tietysti ennen kaikkea se, että se kannattavuus on tosi hyvä. Ja sitten, jos tietysti mietitään, että mikä on aina se kantava voima, etenkin tämän kaltaisessa asiantuntijaorganisaatiossa, niin se on luonnollisesti ne ihmiset. Ja ihmiset on tehnyt minuun tosi iso vaikutuksen. Eli mun mielestä ensinnäkin, että kulttuuri yrityksessä on niin kuin todella hieno. Ihmiset on sitoutuneita, avoimia ja sitten sanoisin myös, että on todella niin kuin intohimoisia siitä, mitä halutaan tehdä. Ja se niin kuin välittyy kaikessa. Että totta kai mä oon tähän mennessä nyt tavannut ihmisiä sitten erilaisia tapahtumia ollut ja ollut vähän järjestettyjä sessioita, mihin sitten ihmiset on voinut laittaa omia viestejä eri kanavia pitkin, niin kyllä tämä niinku korostuu tosi vahvasti. Et mun mielestä tämä on niinku makeeta. Ja sitten jos ajatellaan vähän, että miten tästä eteenpäin, niin tietysti on nyt vielä ihan liian aikaista sanoa, että mitkä on niinku aivan niin kuin spesifejä tai konkreettisia asioita, mutta ainakin se on niin kuin selvää, että mä näen, että yrityksessä on tosi paljon mahdollisuuksia tähän pohjoismaiseen kasvuun. Tietysti me halutaan tehdä se jatkossakin kannattavasti, luonnollisesti se on ihan avainjuttu. Sitten toinen tekijä on se, että miten niin kuin digitalisaatiota viedään eteenpäin. Mun tausta on aika paljon myös sieltä etenkin edellisestä tehtävästä ja mä näen, että siinä on kaksi eri tapaa. Siinä on se, että miten totta kai niin kuin sitä omaa toimintaa, että digitalisaatio tai automatisointi, kaikki näkyy siinä, niin kuin, että ne sitovaisi vei, miten me toimitaan. Mutta vielä isompi arvo tulee siitä, että me tuetaan uusia palveluita, ratkaisuja meidän asiakkaille, jotka luo aidosti arvoa sit meidän asiakkaille liiketoimintaan. Ja sitä kohti. Ja sitten kolmantena asiana on sitten just ylipäänsä vastuullisuus. Mä uskon, että se on niin kun tosi tärkeä elementti siinä, miten me niin kun sisäisesti toimintaan, että meillä on monimuotoinen, yhdenvertainen, tämmöinen inklusiivinen kulttuuri. Se on tosi keskeistä ja se, miten me kohdellaan meidän ihmisiä, niin se on aivan niin kun avainjuttu. Riittyy tietysti siihen, että me halutaan pitää hyvää huolta meidän ihmisistä, mutta myös se, että miten me erottaudutaan jatkossa sitten markkinoilla, niin sekin on niin kuin tärkeä. Ja nämä on tämmöisiä, työnantajan mielikuva ehkä niin kuin lopputulemana on se, mitä tietysti halutaan tässä myös hyvin paljon sitten vahvistaa. Ja ehkä
ehkä varmaan sitten vielä tietysti tästä vastuullisuudesta on luonnollisesti se, että luonnollisesti me halutaan itse olla hiilineutraaleja siinä, mitä me tehdään, mutta vielä isompi, että me halutaan olla ajatusjohtajia koko niin kuin, meidän sitten niin kuin liiketoiminta-alueella tai teollisuuden tai toiminta-alueella. Ja myös, että me pystytään auttamaan aidosti meidän asiakkaita miettimään vastuullisuuteen liittyviä kysymyksiä ja haastetaan myös meidän asiakkaita, että sitten koko se elinympäristö muuttuu kestävämmiksi. Hmm. Niin nämä on ainakin tämmöisiä niin kuin selkeitä aihioita, mitä kohti uskon, että meidän pitää mennä vahvasti. Joo, aika hyvin tälleen, jos 13 päivää olet jo toimitusjohtajana ollut tässä, niin aika hyvän vastauksen sai kyllä siinä mielessä aikaan. Että on Sitovisen hyvä alusta lähteä liiketoimintaa rakentamaan ja hyvin mennyt historiassa kyllä Sitovisella. Mutta mennään tuohon Q1-tulokseen ja ensimmäisen kvartaaliin ja ehkä siihen tapahtumiin tai pääkohtiin. Niin voitko avata ihan omin sanoin, että miten teillä Q1 meni? Joo. Mihin voidaan olla erityisen tyytyväisiä? Niin sanoisin, että on niin kuin myynnin kasvu ja vielä ehkä se orgaaninen kasvu siellä sitten niin kuin korostuu, että 7% orgaaninen kasvu, niin se on todella hyvä. Ja se on tietysti myös, jos katsotaan vähän niin kuin historiallisesti meidän kasvuprosentteja, niin siihenkin nähden, niin se on hyvä. Sitten tietysti kokonaisuutena myynti on niin kuin varsin vahva. Sanoisin näin. Sitten tietysti tilauskanta meillä on niin kuin ihan ennätystasolla. Se antaa tietysti tosi paljon nyt myös niin kuin semmoista hyvää varmuutta siihen, että jos ajatellaan nyt tätä niin kuin koko markkinaa, missä me ollaan, tai kaikkea, mitä tapahtuu tässä niin kuin laajemmin, niin meidän ympärillä ja Ukrainaan liittyvät kysymykset ja niiden vaikutukset, niin sitten totta kai tämä vahva tilauskanta tuo meille kyllä aika paljon siinä mielessä hyvää niin kuin myös turvaa. Ja kannattavuus, sanoisin, että oli niin kuin hyvä. Jatkettiin niin kuin vahvaa 20% kirkkaasti, ja se oli tietysti, niin kuin, mistä meidän pitää kiinni myös jatkossa. Totta kai sitten tietysti tässä on se, eli mitä sitten kannattavuuteen tulee, niin etenkin niin kuin koronapiikki myös me koettiin niin kuin aika varmaan moni muukin yritys, ja sitten sairauspoissaolo oli niin kuin merkittävästi, että silloin tietysti se sitten jonkun verran kuormitti meidän Q1:stä. Muutoin mä sanoisin, että niin kuin tämmöinen vahva startti vuoteen, ollaan hyvin toiveikkaita, että tehdään tästä vuodesta jälleen niin kuin erittäin hyvä, ja sitten jos miettii myös vähän niin kuin ylipäänsä sitten ohjeistusta, niin ollaan vahvasti sitä mieltä ja kaikki tai performanssi osoittaa, että pystytään tekemään parempi vuosi kuin mitä viime vuosi oli. Kyllä. Mennään tuohon kasvuun vielä. Se oli aika vahvaa etenkin tuolla Ruotsissa ja digitaalisissa ratkaisuissa yli 2-numeroista kasvulukuja siellä ja myöskin taloliiketoiminta 10% kasvussa. Infrassa tosin kasvu hieman hidastui 3% kasvua vertailukauteen nähden, niin oliko siellä jotain ihmeellistä taustalla? Oliko tällä geopoliittisella tilanteella vaikutusta vai mikä selittää tätä hidastumista? Joo, tietysti meillä taisi olla niin kuin vuosi sitten infrapuolen kasvu 3,6% ja nyt oli 3%, että pieni heikkeneminen, mutta ei merkittävästi. Toki Q4 oli sitten taas niin kuin tietysti selkeästi korkeampi. Et ylipäätään totta kai tätä on niin kuin sellaista kausiluonteisuutta jonkun verrankin. Ja Q4 se näkyy enemmän taas sitten siellä, että oli jonkun verran niin kuin lisätöitä, mitkä auttoi siinä sitten. Ne jotenkin tulee aina vähän sinne loppuvuoteen ja se auttoi taas Q4 kasvussa. Mutta Q1 osalta ei nyt mitään merkittävää, mikä olisi niin kuin selkeästi heikentänyt, kuitenkin nyt aika hyvä kasvu ottaa huomioon, että missä markkinassa oltiin. Kyllä. Jos mennään tuohon kannattavuuteen vielä, siinä sen vertailukaudestahan on absoluuttisesti tai euroissa mitattuna kannattavuus nousi tai tulostaso nousi, mutta suhteellisesti jos katsoo, niin marginaali hieman heikkeni, niin mainitsit tuon korona poissa ollut yhtenä syynä. Oliko jotain muuta semmoista merkittävää, mikä tähän vaikutti kvartaalilla? Joo. No isoin oli, vielä sanon uudelleen, että isoin oli kyllä koronapoissaolot, että sen vaikutus oli merkittävä, se oli yhteensä 700 000 euroa, että se niin kuin hyvin pitkälti sitä
sitten selittää. Toisaalta myös se, mitä me nyt huomataan tietysti on, että kun alettiin myös niin kuin hiljalleen siirtyä enemmän tällaiseen niin kuin koronan jälkeiseen niin kuin tekemiseen, niin kyllähän sitten myös niin kuin samaan aikaan se oma tekeminen, niin siellä alkoi tulla enemmän erilaisia tapahtumia ja se myös sitten toi jonkun verran niin kuin lisää kuluerää. Ja tämä tietysti niin kuin, sinänsä nyt näen sen erittäin hyvänä asiana myös, niin kuin, että nyt saadaan aktivoituu myös niin kuin omiin ihmisiin niin kuin, ja et tavataan ja nähdään ja sitä kautta niin kuin saadaan energiaa jälleen kerran. Se myös sit tukee niin kuin ihmisten sitoutumista ja pysyvyyttä ja näen, että se on, siinä on niin kuin paljon hyvää. Mutta hetkellisesti sitä nyt sitten tuli niin kuin jonkun verran kuormaa sitten Q1 tulokseen tai, tai IBITDA-prosentti. Joo, just näin. Mennään sitten tuohon ehkä tämän alkuvuoden niin kuin isoimpiin aiheisiin globaalistikin, niin on tämä geopoliittinen tilanne tuolla Venäjä ja Ukraina välillä, niin avaatko nopeasti, että mitä niin kuin vaikutuksia Sitoviselle tällä niin kuin tilanteella on? Joo. Tietysti ensinnäkin pitää sanoa, että tietysti niin kuin todella niin kuin, no, voi sanoa, että tragedia ja erittäin ikävä tilanne kaikin puolin ja tietysti toivottavasti kokonaisuutena nyt tilanne alkaa helpottaa sitten. Muutoin, jos katsotaan meidän niin kuin ensimmäisen kvartaalin niin kuin, ja ylipäänsä vähän lyhyttä aikaväliä, niin meidän osalta tilanne on siinä mielessä niin kuin hyvä. Me ollaan vähän onnekkaitakin ehkä, että meillä ei ole niin kuin juurikaan ollut bisnestä tai ei ole ollut bisnestä Venäjällä eikä Ukrainassa ja sitä kautta niin kuin vaikutukset on niin kuin hyvin rajalliset. Sitten tietysti jos katsotaan, että miten tästä eteenpäin, niin totta kai kyllähän se epävarmuus tässä selkeästi lisääntyy. Olen jonkun verran tavannut tässä jo muutamia asiakkaita ja kuuluu myös, että kyllähän ehkä etenkin tietysti rakentamisessa, niin sitten tämä epävarmuus myös varmaan tulee jollain tapaa johtaa sitten niin kuin tilauskantoihin ja totta kai sitä kautta sitten on meihin myös jonkunlainen vaikutus. Sitten on vähän liian aikaista sanoa, että miten paljon, mutta kuitenkin, että nähdään, että se vaikutus on vielä aika rajallinen siltikin. Että se on, niin kuin, se on ehkä lyhyesti tätä, miten me nähdään tilanne. Sitten tietysti toisaalta näkisin, että jokaisessa kriisissä ja tämmöisessä todella ikävässäkin on sitten taas se positiivinen puoli, että me nähdään jo nyt, että ne niin kuin vihreä siirtymä kyllä lisääntyy tai niin kuin nopeutuu. Ja se on taas sitten ihan niin kuin meidän firman ytimessä, koska jos ajatellaan, että mikä on meidän visio, me halutaan olla vastuullisin kumppani hyvinvoiva elinympäristön rakentamisessa, niin nyt vihreä siirtymä, niin se on just sitä, mihin suuntaan kaikki meidän tekeminen on ylipäänsä jo kohdistunut, mihin suuntaan me halutaan mennä. Ja tarjoaa todennäköisesti aika paljon lisää myös uusia bisnesmahdollisuuksia. Totta kai varmaan muutamat alat, ehkä joku energiasektori, tuulivoimaat niin edespäin, niin niissä varmasti tapahtuu nyt sitten aikamoinen iso niin kuin muutos, ehkä jonkunlainen kysyntäpiikki, ja se toivottavasti auttaa, tai todennäköisesti auttaa myös meitä sitten meidän bisneksessä. Joo, kuulostaa hyvältä sinänsä, että niin kuin ikävilkiä asialla on sitten lopulta jonkinlainen hopeareunus ehkä sitten tulevaisuudessa. Juuri näin. Kiitoksia Heikki oikein paljon hyvästä haastattelusta ja hyvää jatkoa tälle uudelle toimitusjohtajan uralle nyt Sitovisessa. Hei, kiitos paljon.